muistan kirjoittaa tätä juttua itselleni ymmärtääkseni tulevasta elämänvaiheesta jotakin eri vaihevuosista. Ja sitä kautta mä ajattelen, että tämä esitys on tarkoitettu naisille, joita kiinnostaa erilaiset hormonihäiriöt tai vaietut asiat siihen liittyen. Oletan, että nämä tarinat voimaannuttaa, hauskuuttaa ja koskettaa erityisesti eri-ikäisiä naisia. No mä oon säveltänyt tähän 12 biisiä. Osa on 2 minuuttia ja pisin biisi taitaa olla 13 minuuttia, jossa on varmaan 5 biisiä siellä sisällä. Että tyylilajimusiikissa on ehkä lähtenyt jotenkin tällaisesta itse asiassa blues-aiheesta, joka tässä varmaan tuleekin jossain. Niin tommosesta aika pienestä aiheesta, oikeastaan koko musiikki, vaikka tässä on sitten vaikutteita popista ja paljon myös kansanmusiikista, suomalaista kansanmusiikista ja ehkä tuommoista amerikkalaista roots-musasta ja myöskin. Mä jotenkin tykkään, että se blues ja tuommoinen hikinen etelä jotenkin sopii varsinkin kuumiin aaltoihin. Joka minussa palaa, joka sinussa loistaa. Korkealta. Meidän täytyy jatkaa peilitöntä matkaa. Naisen elämän kirjo on kyllä tässä näyttämöllä, että sekä hyvässä että pahassa. Tämä on ihan omanlaisensa kokonaisuus. Lauluyhtye, joka laulaa deep shittiä omasta elämästä.